Joko siellä oli... Aurinko paistaa ja linnut laulaa ja lämmintä on ja kalaa syö. Niin se vaan on. Aha. Sun elämästä. Läski se on. Tuo on läski kuin mikä saatana. Siitä vaan. On muuta. Oho. Jo siihen. Ja sit liplokista pois, kun se on Aha, se on yli. Ota käsi pois. Ja venetä vähän Kato noin pyrstö silloin pitkäksi. 190-seksi. No, täkisana vähän tänne päin. Joo. Nyt on. Näkyykö mitta koko? Nyt hyvä mitta teidän mielestä. Vähän venyttää se saisi 91-seksi. Venytä vähän. Noin. Hyvä pönöjä päästä. Ei kun nopea pönö. Se on niin, kun se alkaa tulla niin rialla. Tästä haavi. Kovaa. Oliko se mistä? On se ihan jäätä. Ihan hullu. Oho, kato! Kumminkin pääsee. Ei ollutkaan ihan. Ei oo. Varo. Tossa on. Sitten pyrstää pitkäksi vaan. Täällä koko mittalauta. Metri 6. Siitä saa. Kävitä vähän. Käsi alemmas. Pyrstö ei näy kokona. Noin. Tolla. Ihan järkyttävä. Taidot. Heitä sen. Vesi on noussut. Hyvä, kun tossa on laituri, missä veneet on kiinni, mutta sitä laituria ei näy vaan. Vesi on kyllä paljon. Open Day 2. Ison kalan päivä. Today. Taas joku tehdään his. Kyllä. Sillä, että ei ottaa yhtä kalaa. Vähän kalaa ylös. Nyt toki. Ova. Hyvä kokonaan.
Ota vittu. Joo. Se on hyvä kokoinen. Ui. Ihan järkyttävä iso. Nyt on iso. Ihan hullun kokoinen. Sieltä. Nyt mä nostan. No sieltä. Ota se. Oh. Ota se. Oi, sieltä. Kymppi kyllä. Ei, mut hyvän kokoinen. Näytti ihan järkyttävän isolta. Niin, korttikala. Olis. Kova. On se helposti. Onks se korttikala? 90 varmaan. Joo. Ei Kova. ole niin iso. On makia. Oh. Se on metrinen. Metri, ota pyrstää sillä Pää- metri 6 saadaan Pää- siitä. Ota pyrstää pitkään, katsotaan mihin se saadaan. Metri, Ota siis. ota, katsotaan. Metri Joo, se 5 siitä saa. Metri 6. Eiku metri, Ei kun koko mitta. joo, Pää metri, pois. metri 5. Noin. Ennätys. Yes! Täällä on, Yes! näillä vesillä on kaikki meistä tehnyt omia ennätyksiä. Niin jo. Ihan järkyttäviä kaloja. Otetaan kaikki. Joo, mä otan hanskan paskarista. Otetaan kuvauspaikan sieltä tai sit veneen puolelle vaan. Mä vedän sitä. Sillä on voimaa. Takas. Laita kunnolla sen mittasen. Ei. Takaa. Sitten Ui. 107. Joo, se päävi. 108. Ei kun siitä saa, kato, 110. Joo, se päävi. Joo. 110. 110. Ota, joo, mä koitan. Nyt blokki pois. Ai niin, totta. 110. Joo. Joo. Mittala. Kyllä. Otetaan Kyllä. pönökuva. Pönökuva. Kimi hoitaa pönön. Sit voit päästä se suoraan, niin jatketaan heittää. Roopi vittu. Ota. Hymyile. Yes. Päästä menemään. Metri 10. Metri 10. Mieti. Hei, nyt jatketaan. Aloitetaan halvemmin. Jatketaan. Meillä on reilu tunti. Sinne menee. Oota mä tuohon. Ja nyt. Jäätää vaan. Kovaa. Miettikää minkä kokoisia mörköitä on. On tullut pelkästään tommosia ihan järkyttävän kokoisia. Aika hyvä liikaa. Heitä. Täällä on vitu seuraava. Mä laitan se tuomarista ja etsitään heti. Joo. Ai. Että toi on kyllä kova kala. Ja sieltä nousee, että oli ihan vitu. Niin ja me mietittiin, että jos tulisi joku metrinen. Joo. 110. 110. Sitten pitää se 86 enää saada, niin Metriseksi. sitten on 91 ja 86. Meillä on sekin vielä. Niin, metriseksi. Eli 2 metriä kalaa, niin me ollaan oikeastaan tärkeä sijoituksen.